Mä kuvasin meidän jouluaatosta tällaisen videon, joten tervetuloa katsomaan sitä. Meidän perheen joulut on yleensä aika rauhallisia, koska me ollaan vaan perheen kesken, joten ei ole myöskään kiire mihinkään. Meillä on siis joskus ollut tollainen severitonttu, joka tekee niitä jekkuja, mutta tänä vuonna me vähän niin kuin unohdettiin se, joten se oli tuonut tollaisen anteekspyytökirjeen tonne kuuseen. Riisipuuro me syötiin tuossa puolen päivän aikoihin ja osalle meistä se oli vähän niin kuin aamupala ja osalle lounas. Pian ton jälkeen mä aloinkin sit oikeastaan vaan laittautua ihan rauhassa mun omassa huoneessa. Mä mietin vähän, mitä me alettaisiin tekemään, koska mun vellillä esim. On hirveästi energiaa. Ollaan aina käyty Pulkkamäessä, mutta sattuneista syistä nyt ei oikein Pulkkamäkeen voi mennä, kun ei ole lunta. No, lopulta mun veljet sitten lähtikin keskenään ulos ja mä jäin sisälle juomaan klökiä ja tekemään palapelejä. Kauan mä en palapeliä kuitenkaan kerennyt oikeastaan edes tehdä, kun sit mä aloin laittaa hiuksia ja pian sen jälkeen me alettiinkin oikeastaan jo syömään. Tästä mun kampauksesta tänä jouluna tuli kyllä mun mielestä tosi kiva ja mä laitoin tuollaista nauhaa, niin sain tuollaisen kivan punaisen rosetin siihen. Ja siis tuolta tuli Harry Potter ja Viisasten kivi jouluaattona. Mä en ole oikein ikinä mieltänyt sitä miksikään jouluelokuvaksi, mutta se oli kyllä kiva, kun se on yksi mun lemppareista. Ruoan jälkeen me sit jaettiin lahjat ja mä oon tehnytkin niistä jo esittelyn tänne TikTokkiin. Lähdetään nyt käymään haudella. Tää joulu oli siinä mielessä haikea, että oli ensimmäinen joulu ilman mun äidin mummua. Joten me vietin siis hänen ja parin muun sukulaisen haudalle kynttilät. Lisäksi meillä on tapana laittaa kynttilä jollekin sellaiselle haudalle, jossa ei ole kynttilää ollenkaan tai näyttää siltä, että siellä ei olla käyty. Loppuilta me sitten pelattiin tuota peliä, joka me saatiin lahjaksi. Heippa!